Se olisi tänään konepäivät Orimattilassa Kuivanon koululla. Hyväntekeväisyystapahtuma koulun jatkuvuuden hyväksi. Jätkät onkin laittanut jo kammat valmiiksi meikäläiselle. Tulee tämä bussin siirto ja auton siirto paikalle. Olisiko siitä pukille menopeli talvelle? Mulle lähtee, kun on vapasut aika nopeasti. Jos normaalit kelit on, niin kyllä poro vielä kerkeää. Porollakin kerkeää. Ja sitten jos ei kerkeä, niin sitten valkataan lisää tonttuja ja tonttuja ja vehkeitä. Kyllä. Joo, se on hyvä. Me ajateltiin pistää tää talviteloille muutenkin, että tonne talliin. No niin, no niin. Paljos tässä hevosia on vai? On siinä porovoimaa semmonen 800. 800? Herra jestas. Ei oo pukille tarkoitettu. Pukilla lähtee kuule tekarit kuule suusta liikkeelle tämmöisellä ja tukehtuu niihin, kun painuu penkkiin sillä. Kyllä. Oho. Taitaa pukki olla vielä toista mieltä, että aika tällä lähti ohjelemaan. Tässä saattaisi nuorentua parisataa vuotta, kun tätä kokeilisit. Olen sekin mahtunut vielä. Tällä sitten mennään lintaan sitten koko ajan. Onks tää sellainen on? Pukki vaan innostu tästäkin touhusta. Mites noi porot vai tää rifteri? Meidän pitää kesällä vähän harjoitella sitten tätä touhua. Niin ei ihan tolle kylmiltään, vaikka kyllä sulla on varmaan kokemusta näihinkin vehkeisiin. Kato, kyllä se nuori pukki taipuu. Sen verran. Näin. Nivelet vielä taipuu. Ei mitään. Oni. Saako ilmaisen uusinnan? Jos sä ajat kans. Tällaisen sähkömopetilla. En mä osaa ajaa. Kukaan se nyt polkupyörällä ottaa? Mitä sillä pitää tehdä? Tasapainoilla vai? Voi ajaa. Joo. Se talveks kato hallille, niin voidaan sitten harjoitella. Tää? Onks tää kenen? Mä oon ääntä. Siinä on aikuisten pyörä. Ja siinä on Nikon pyörä. Kun luotto on noin kova, niin ehkä me käännetään tää suoraan. Missä tää penkki on? Tästä puuttuu penkki. Se on sit puristettu nyt niille lapsille, ettei se mene kauhean kova. Joo. Takajarru on siinä. Okay. Lyhtä siinä. Näytä joku hieno temppu. Meniin autoon pyytiin vehkeitä. On siinä vettä. Tää on tosi hieno temppu. Miltä tuntuu ajaa? Mä pesun autoissa mieluummin. Onks sulla ostohousut jalassa vai? Jannehan puhuu siitä kuntoilusta. Niin. Siitä tää on hyvä. Niin. Saataa olla tää.
oikein aika kätevä. Joo. Ei tarvii kuikuilla tuolta hytistä. Onks näitä monella tällaisia? En mä ainakaan Lahdessa tiedä ketään muita, mutta kyllä näitä nyt tietysti myyty varmasti on johonkin suuntaan. Kyllä tässä on sähköikkuna. Jäit kiinni. Olkapää heilu. Minkälaiset reteot sulla on täällä? Kuuluuko täällä jotain? Kuuluu täällä joo. Ihan tarpeeksi tällä hetkellä. Mahtuuko tähän kauppakassasta? Mahtuu se apparipenki. Purkataas vähän mitä siellä on. Täällä on tämmönen lapsille oma tota... Jaha. Ei siellä ollutkaan lapsille mitään omaa tota näin kulkuväylää. Paljon siinä on desibelejä? Ei oo vielä mitattu. Joo, meiltä tulee aina kysyä paljon tehoa. Niin. Liian vähän, enemmän saisi olla. Aivan. Kauas sä tätä oot rakentanut? On tää nyt ollut 3 vuotta omassa omistuksessa. Joo. Pikku hiljaa. Kisaatko sitä jossain? Ei nyt ainakaan vielä. Omaksi iloksi? Joo. Ja muitten iloksi. Aivan. Teillä on lastaus käynnissä. Joo, tämmönen helppo ja nopea lastaus. Joo, mä luulen, että meillä on hankala lastata, mutta katsotaan vähän miten sujuu. No niin. Terve. Kerro vaan. No kerrohan vähän, mikä se tapahtuma täällä nyt on ja mikä on homman nimi? Konepäivä on hyväntekeväisyystapahtuma, jota järjestetään 5. vuotta ja todennäköisesti ainakin omalta osaltani tulee jäämään viimeiseksi kerras, koska on todella iso työmaa yksin tällaista järjestää, joten mikä sen parempi lopetustapahtumalle, kun on pommijätkien tällainen pieni pommispektaakkeli, joten tänään he ovat täällä esiintymässä. Mitä täällä haetaan täällä tapahtumalla, että onko tässä jotain, niin kerrotaanko tästä varoja tai onko tässä jotain, niin kuin, mä kuulin, että jotain lopetusuhkaa tässä koululla tai mikä niin kuin, tässä on. Joo. Ajatus takana tänne? Kuivannon päiväkoti ja koulu on ollut monia vuosia lopetusuhan alla ja tällä tapahtumalla ollaan saatu heille varoja kerättyä niin kuin nimenomaan päiväkodin käyttöön, joka mahdollistaa retket tai hankinnat, mitä he ei muuten saa hommattua. Okay. Ovat päässeet muun muassa Korkeasaareen koko päiväkodin porukka, niin se on aika iso niin kuin saavutus heille. No niin. Toivottavasti täällä on nyt päättäjiä näkemästä, kuinka paljon porukkaa on. Kyllä, toivotaan ja saadaan rakennukselle lisäaikaa, koska miksi terve rakennus pitäisi purkaa. Niin, että tää on niin ollut ihan purkuuhan alla. Näin rakennus. Mä oon ymmärtänyt. Okei. Okay. No mutta ei mitään, ruvetaan taas nauttia tosta showsta. Todellakin. Kiitos. Kiitos. Tämä onkin meidän ensimmäinen pommijätkä, että se on kuivannolla. Niin on. Ja oikein hauska huomata, että aika hyvin on jengi ostanut lippuja, että taisi olla loppuun myyty tänään. Joo, tämä loppuun myyty tämä pommijätkät ohjelma. Ja näköjään myös jengi on ostanut arpalippuja, nimittäin 2 pommijätkät lippalakkia. Kelpas tonne jo parempiin päihin. Sitten varmaan loputkin liput kannattaa käydä ostaa pois, nimittäin aika harvinaisia lippalakkeja ne. Totta kai meidän matka on myös varttunut tässä vuosien aikana kaiken näköisiä muitakin kumppaneita ja
nykyään me tehdään isosti YouTubeen kontenttia, tehdään myös vähän TikTokiin ja keikkaillaan. Sitten aina kun ehditään ja tuntuu siltä, niin me myös tullaan tekemään tämmöisiä live-keikkoja sitten ihan omalla nimellä. Ja yksi yhteistyökumppani pitää totta kai mainita, kun on paikalla, niin Findrifti. Yeah. Joo, annetaan iso käsi ensin Findriftille! Hienoa, että olette olemassa. Ollut kiva teidän kanssa keikkailla. Koskaan et tullut rahaa, euroakaan, kaikki on aina mennyt, mutta... Jatketaan samalla. Rakkaudesta laji. Jatketaan samalla kaavalla. Jatketaan samalla linjalla. Hyväks havaitulla linjalla. Näin se menee. Näin se hyväksi todettu konsepti, ei kannata lähteä muuttamaan. Kyllä. Elikkä vasemmalla on meidän Matti. Sitten on keskellä. No keskellä, jos Antti on oikealla, mutta tässä toinen on Paukku Jussi. Meikäläinen on Pommi Henkka ja tässä meidän kuvaajana, tiukkana, yhtenä pommijätkenä on myös meidän Antti paikan päällä. Oikeastaan me halutaan tehdä teille semmonen ruudinvoima live. Se on kyllä just näin. Ja käytännössä sen takia me halutaan tänään teille todistaa se, että oikein tuotteet käytettynä ja se pienikin määrä ruutia oikeasti voi olla tosi paljon. Joten lähdetään tämmöiseen oppitiehen pommijätkien kanssa. Laittaa kohta vähän sormea korvaa mennä. Tulette yllättymään tästä meiningistä, mitä tapahtuu tuossa putkessa kohta. 3, 2, 1! 3, 2, 1! Oho! Lasku voi lähettää osoitteeseen paukkujussi.fi. No! Se on se VTF mukana pystyy liimaamaan takaisin tuon, mä en tiedä mitä liimaa tekee tässä hommassa, mutta... Kukas muistaa tämmöseen tuotteen kuin Thunder King? Siellä käsiä nousee, kaikki alkaa hymyilemään sen jälkeen. Kuka on rikkonut jotain aikanaan Thunder Kingillä? Sieltä käsiä nousee. Joudutko maksamaan koskaan siitä? Ette jäänyt kiinni. Kuinka moni näistä on saanut selkää Thunder Kingin takia? Hyvä. Onks porukka valmis? No okei, okay, me ollaan valmiit myös. Olisiko sun aloittaa ja sit sä oot vähän jäljessä? Mennään sillä. Lasketaan yhdessä. Yhdessä lasketaan. 3, 2, 1! Tuommoisia tuotteita myytiin kaupassa. Noi oli silleen, että siellä poika kysyi isältä, että saanko 5 pakettia näitä? Joo, sitten laitettiin taskut täyteen ja lähdettiin kylille työntelemään ränniputkiin ja postilaatikoihin ja milloin mihinkin. Aika kivasti nasahti naapuri Erkin korvassa, kun pantiin tuollaseen syöksytorveen keskeltä ja Erkki seisoo tupakilla 5. kerroksessa siellä. Ai, jätkien kanssa katsotaan ja nauretaan, sehän kohta Erkillä paskat housussa. Ja nehän oli! Sehän oli. Meni Erkillä bokserit vai? Ai että. Ja sen jälkeen soittaa mulle Dudesoneitten Jukka, että Pesa pommi oltais vailla, että onko sulla tehdä meille muutama semmonen. Ja ollaan Matinkaan, että kyllä meillä vois olla. Ja siellä pohjalla on taas tuttu ja turvallinen Välähdemassa Paukku. Ja nyt me halutaan selvittää, että olisiko se mahdollista, että tuossa meidän Välähdemassassa olisikin niin paljon myös lämpöenergiaa, sen kaiken muun energian lisäksi, että se sytyttäisi tuossa ilmassa vielä tuon polttoaineen palamaan. Onks yleisö valmis? All right! 3, 2, 1! No, toivottavasti te nyt käsititte, että oikein tuotteet käytettynä niin on oikeasti tehokkaita. Niissä on kaiken potentiaalin irti ja niin tarvitaan tosi vähän, että homma toimii ja on näyttävää. Ja se on tosiaan se meidän ammatin niin kuin ydin siinä, että voidaan tehdä rajun näköisiä asioita äärimmäisen turvallisesti. Eli nämä on niitä, mitä käytetään elokuvissa, autot räjähtää, talot räjähtää, ikkunasta lentää tulta pihalle. Ja siellä on täysin samanlainen putki siellä talossa sisällä. Se on täysin samat tuotteet ja se
pystytään se liekki suuntaamaan eri paikkoihin, eri käyttötarkoituksiin. Ja siinä voi tosiaan seisoa niin kuin, meillä on tästä nyt sellainen 10 metriä tuohon matkaan. Niin se näyttelijä lähtee siitä auton vierestä juokseen ja sitten mäjähtääkö se on 5 metrin päässä ja sitten ei tapahdu kellekään mitään. Autothan ei oikeasti räjähdä. Se on just näin. Mut hei, kiitos tottavasti, teillä oli hauskaa meidän kanssa. Me ollaan pommijätkät. Kiitos kuivanta. Kiitos.